Moi. Moi. Se kuulosti vammaiselta. Mä tiedän. Joo. Mä päätin tehdä videon tuon kanssa. Sano moi ihmisille. Moi. Kuulosti vähän oudelta. Häiritsee. Mikä? Mä haluaisin syödä, mutta kun ei pysty kuvaa videota. Vai? Tule vähän lähemmäs. En tule. Pakkohan. Jos näin videossa. Joo. Teet vähän ymmärrä. Laura, kato mun hauska ilme. Eiks näytäkin vähän vammaiselta? Tee joku hauska ilme. Sä näytit joltain aivotautiselta morsulta. Mites Fanni ja mikä se toinen? Fiona. Niin. No, ne voi ihan hyvin, paitsi että ne ei ole enää meillä varmaan viikonlopun jälkeen enää. Miksei? Ne myydään. Eiks mä sulle kertonut? Et. On mun mielestä. Et oo. Siinä on Lauran välipala. Odotas kunhan tämä kamera jaksaisi kuvata tuota Lauran laudasta. No on sulla samanlainen. Joo, mutta ei pysty kääntämään kameraa kesken videon. Ei vaikka. Tästä. Katsokaa laudasta, niin voi ihan kakkeliini. Näkyykö se? Näkyy. Joo, siinä mahtavat leivokset. Mun mummin leipomia. Lauran mielestä erittäin mahtavia. Varsinkin se päällimmäinen. Niin, koska se syö sen heti ensimmäisenä. Mutta tänään tulee ehkä uusia videoita. Moikka! Moi.